Uuden videon pariin. Mä oon Nelsku ja ennen kuin mennään videon pariin, niin tykätkää tästä videosta, tilatkaa mun kanava ja nyt videon pariin. Tää on siis joululahjojen esittelyvideo. Mä sain tämmösen söpön kettupussilakana-setin. Sitten mä sain karkkia ja kommentoikaa jos olette maistanut noita. Sitten mä sain näitä. Kommentoikaa jos ne on teidän mielestä hyviä. Mun mielestä on niin, mä rakastan noita. Sitten tämmösiä. Kommentoikaa jos te tykkäätte noita syödä. Mä ainakin tykkään ja mä rakastan myös niitäkin syödä. Kommentoikaa jos te olette tätä syönyt. Mä sain myös tämmöseen. Mä rakastan myös tätäkin. Sitten mä sain normal lahjakortin. Sitten mä sain villasukat. Ne on siis tosi lämpöiset. Sitten mä sain tämmöseen naamion tai tämmösen kasvonaamion. Sitten tämmöiset Adidas-sukat. Ne on siis tosi söpöt. Sitten tämmöiset leggingsit. Tämmöiset tosi söpöt housut. Sitten tosi söpö tämmönen muki. Sitten myös tämmönen hieno muumimuki. Ja vielä hupparin ja juu. Kommentoikaa mitä te saitte joululahjaksi ja pistäkää myös kommenttiin, että oliko nämä teidän mielestä hyviä. Ja kiitos kun katsoitte tämän videon. Ja moi moi! Nähdään seuraavassa videossa. Jatketaan. Tää on myös siihen lisäksi joululahjojen esittelyvideon. Mä sain siis tämmösen sillä lahjakortilla, Tokmannin lahjakortilla, mikä mulle tuli niin vähän niinku siis joululahja. Niin tämmösen lumiukko lakanan ja siihen semmoisen niinku lumiukko lakanan plus niinku pussilakana setti juttu. Niinku te varmaan tajutte mistä mä puhun, mutta juu. Sitten toinen oli tämmönen söpö yöpuku. Ja juu. Vielä tähän videon lopuksi. Muistakaa tykätä tästä videosta, tilatkaa mun kanava ja muistakaa kommentoida tonne. Ei mulla muuta. Nähdään seuraavassa videossa, moikka!